Okei. Sit menoks. Keskity. Nopee, mä oon nopee. 1 voittaa, 42 häviää ja mä napsin luusereita aamupalaksi. Aamupala? Hei, oisko mun pitänyt syödä aamupalaa? Pikku pala ois voinut tehdä hyvää. Ei, keskity. Nopee. Nopeista nopein. Salaman nopee. Mä oon Salama. Hei, Salama, valmis? Oh yeah! Salama iskee! I'm American made, but a large Chevrolet. My mama taught me how to ride. I was born in the South. Sometimes I have a big mouth when I see something that I don't like. I gotta say it. We've been driving this road for a mighty long time, paying no mind to the signs. Well, this neighborhood's changed, it's all been rearranged. We're at that train somewhere behind. Ka-down! Sundown, we're gonna crash. Lady, and we're screaming, it's a blast, blast, blast. And look out, baby, got your blinders on. Everybody's looking for a way to get real gone, real gone. There's a new cat in town, he's got high-paid friends. Thinks he's gonna change history. You think you know him so well, yeah, you think he's so swell, but it's just perpetuating prophecy. Come on now. Sometime, crash. Lady, and we're screaming, it's a blast, blast. Look out, you got your blinders on. Everybody's looking for a way. You're real gone. Justiinsa niin kauan! Real gone. Real gone. Real gone. Tervetuloa Dainoko 400 kisaan. Minä olen Matti Vauhti Kallonen ja tässä on hyvä ystäväni Erkki Muskelipeli. Tämä historiallinen kisapäivä on puolivälissä. Mun öljypanet on nyt koholla. Jos tää menee vielä jännemmäksi, mut pitää hinata täältä pois. Totta puhut, Erkki. 3 autoa johtaa sarjaa tasapisteessä, kun käsillä on kauden päätöskisa. Ja tämän kisan voittaja vie mestaruuden ja piston kapin. Kruunaako Kunkku ratojen ritari uransa nappaamalla viimeisen voiton? Hän on ollut Dainokon kultapoika vuosia. Tuoko hän heille vielä 1 piston kapin? Ja kuten aina, toisena on Jasu Juntti. Hän on katsellut tuota takasiipeä koko uransa ajan. Jasu odotti nyt läpimurtoaan. Tilaisuutta nousta vihdoin Kunkun varjosta, mutta ei taatusti osannut odottaa Salama McQueenia! No sitä ei osannut odottaa kukaan. Uusi tulokas oli ennen kautta tuntematon, mutta kaikki tuntevat hänet nyt. Tuleeko hänestä ensimmäinen tulokas, joka vie pistonkapin ja paikan Dainokossa? Legenda, haastaja ja tulokas. 3 autoa, 1 mestari.